Tarkoituksenahan tässä oli meillä, että luodaan standardi, jolla työturvallisuuden peruskoulutusta, eli tällaista noin päivän pituista koulutusta voidaan kouluttaa. Luokkahuonekoulutus päivän pituisena ja sitten online-koulutus sitten lyhyempänä. Ja minkä takia tähän sitten päädyttiin, että miksi me tarvitaan tällaista standardia, niin 2010-luvun loppupuolella, noin 6-7 vuotta sitten, alkoi markkinoille tulemaan verkkokoulutuksia, ja niihin oli vaikea suhtautua, että miten näihin pitäisi suhtautua tällaisiin koulutuksiin, kun ei ollut mitään, että mitä siinä koulutuksessa pitäisi olla. Samoin tuli myös nämä ulkomaalaisia koulutuksia kansainvälistymisen myötä, että miten niihin pitäisi suhtautua ja voidaanko niitä sellaisenaan hyväksyä Suomessa. Ja tämä standardi auttaa siihen. Eli nyt meillä on jonkunnäköinen kehys siihen, että millä tavalla me pystytään näitä sitten arvioimaan. Tämä standardi antaa myös mahdollisuuden sertifiointiin tai auditointiin tai ulkopuoliselle taholle. Tämä kyseinen standardi ottaa kantaa myöskin koulutukseen ja koulutuksen toteutukseen. Koulutus ottaa kantaa sillä tavalla, että lähiopetus on mahdollinen, eli puhutaan perinteisestä luokkakoulutuksesta, jossa on tällainen aika- ja paikkasidonnaisuus. Tämän jälkeen meillä on mahdollisuus myöskin järjestää koulutuksia etäopetuksena, eli puhutaan niin sanotusta Teams-tyyppisestä koulutuksesta, jossa oppilaat voivat olla paikkariippumattomasti, mutta tiettyyn aikaan tulee olla mikin, tietokoneen ja kameran välityksellä tämän opetukseen. Sitten on verkko-opetus, joka käsittää muodon opiskella paikka- ja aika riippumattomasti sen mukaan, kuin opiskelijalle parhaiten sopii. Ja sitten 4. myöskin on mahdollisuus tällaiseen niin sanottuun hybridiyhdistelmäkoulutuksiin, jossa sitten voidaan käyttää yhdistelmää noista yllä mainituista koulutusmuodoista. Sitten täällä oli kysymys, korvaako tämä koulutus TTK:n työturvallisuuskorttikoulutuksen vai tuleeko se sen rinnalle? TTK on ollut mukana myös tässä, että me toivotaan, että TTK:n koulutusaineistot täyttävät jatkossa tämän PSK-standardin. Mille aloille työturvallisuuskoulutus sopii? Mä lähtin tekemään tätä teollisuudelle. Mun mielestä tämä sopii kaikille teollisuuden aloille, prosessiteollisuudesta rakennusteollisuuteen asti. Ja mulla unohtui tuossa kiittää tuota työryhmää, että kiitos koko työryhmälle tästä 3 vuodesta, kun ollaan tätä tehty, ja jatketaan vielä sitten sen seuraavan standardin kanssa. Ja tehtiin jotakin sellaista, mitä kukaan ei koskaan tiettävästi maailmassa vielä tehnyt, että tämmöistä standardia ei ole muuta kuin tämä.